tällaista numeroa olemassa, koska se soittaa tuohon mikä on auton numero. Ei ole se ihan sua tunne. Siinä on nettisivut, pitää katsoa nettisivut. Te kehoitte katsoa nettisivut ja nettisivut. Ja katso, sieltä nettisivulta löytyy komia partainen mies. Mitä? Joo, mutta ei tällaista. Mä sanon mun mieskin sanoo teille, että se on väärin. Ei kun se kehuu, että soita tuohon numeroon, niin jos soittaa, mä teen rikosilmoituksen, joo. Ei, mutta tässä mies sekin, että soita auton numero, että joo, hänellä on tuossa, niin se katsoo nettiä. Se ei, se pitäisi tietää, ei tänne mun mieskaverikin. Tässä on nyt joku ihan sekopää kyseessä. Mitä tuossa latotimput, häh? Latotimpurit ja kaikki. Kyllä ne on kuulkaa niin sutta täällä kauhealla tehdä latotimpurit, kun täällä naapurit tulee vittuilemaan latotimpurista. Niin, mutta katso, täällä käy kaikki uskovaiset. Uskovaiset ja kaikki käy täällä. Niin mitä sitten? Kuunteleksä? Uskovaiset täällä hyppää. Tää kehuu, että soita tuohon. Tämä nainen on nyt niin umpijuomassa. Mä teen nyt ilmoituksen. Tuossa soittakohan poliisi siitä vaan, mutta eipä, jos huomenna vielä, että mies on täällä laillisesti. Täällä saa ketään, katso kun... Vakuutus, että sen tätin pitäisi olla hameet päällä täällä nyt piikkaamassa seini. No tuossa se mies on kehu, että katsoo netistä, kai sulla ei sellaista firmaa olemaskaan. Se on tuon kaikkien niinku... Kehu, että soita tuohon autoon, mä teen rikosilmoituksen huomenna. Jos mun mielestä putkeen, mä teen kyllä, mä oon niin vittumainen appi, mä teen. Tähän taloon ei tuoja enää tuu jalallakaan astu. No sen... Ei olekaan, mutta se soita tuohon ihan sellaista, se muuten jätkä huijaat. Niin. Ei, mutta tuo mikä täällä kaikkia tekee. Mun, aivan mitä sä kuvaat, ei tuokin äijä kuvaa. Niin mikä sun nimi nyt olikaan? Soita siinä numero, mikä autossa on. Soita siinä, sanoit, että eihän sulla ikään ollut, se on mennyt konkurssiin, niin. Ja tuollainenkin mies kuvaa. Mä teen täällä remonttia, niin naapuri tulee mulle alkamaan turpaa. Se on kun mä neuvot. Onko numero 041 4342 417, soita siinä numero, soita. Tässä on naapurirakkaus nyt kyseessä ihan selkeästi. Tässä on sellainen naapuri nyt, että mä en ainakaan asuisi tässä päivääkään, mutta tehdään remppa kaverille pois, niin pääsetään rouvalle vähän tässä niinku päällikkö. Se on. Se sanotaan latotimpuri, joo. Latotimpuri? Joo, tähän selvä. Vaan kuulkaa, melkoinen rikollinen, mun latotimpuri ja mä teen remonttia täällä. Mitä tuo, kun mä pääsin huomioon, mä teen rikosilmoituksen joka tapauksessa, niin mies ottaa kuvia. Siinähän ottaa, niin mun mies on, siinähän ottaa ihan paska, mulla on yksi vitun yksin kauan. Se rauhoittuu, jos on 3 kertaa, nyt käynyt tässä, mutta nyt